Keskinäinen win-win on tärkeä asia. Vaikka Venäjän ja Suomen välillä kyse on neuvostorikoksen ja väkivallan korjaamisesta, on aina etsittävä rauhanomaisia ratkaisuja ja win-win perustaa. Vain siten keskinäinen luottamus voi palata ja täysmääräisesti hyödyttää molempia maita ja niiden kansalaisia. Vain siten luodaan kestävä ja oikeudenmukainen rauha. Win-win tarkoittaa sellaista tilannetta, jossa molemmat osapuolet voittavat. Karjalan palautus on juuri tällainen win-win tilanne. Suomi saa Karjalasta uuden talousveturin. Petsamon palautus avaa Suomelle ja Euroopan unionille yhteyden Jäämerelle, josta on muodostumassa erittäin tärkeä kulkuväylä. Venäjälle palautus on erittäin edullinen tapahtuma. Se lisää paljon luottamusta Venäjän hyviä aikomuksia kohtaan. Venäjän poliittinen voitto on erittäin suuri. Lue win-win toiminnasta lisää tämän linkin artikkeleista. Kiitos, että kuuntelit tämän tekstin.